No niin, tervetuloa kamppailujälkeisen esittelyosuuteen. Tappara, Jukka Rautakorpi, minkälainen peli tänään Iskuareenassa nähtiin? No peli alku oli meiltä vähän heikko tavalla, että oltiin jollain tavalla telineestisesti eilisen pelin jälkeen luulisit olemaan toista päin, koska olet pelannut eilen, mutta tietysti se on vastustaja hyvin, että vastustaja tuli peli hyvin mukaan ja sai meidät kaksi kertaa boksiin ja toista teki maalin tai nimenomaan ensimmäisestä. Mutta sitten parannettiin eka erä, toinen kymppi oli jo parempi selkeästi ja toka erässä jouduttiin puolustamaan paljon, mutta puolustettiin kyllä erittäin kärsivällisesti ja siedettiin tavallaan sitä omalla alueella pappipelaamista ja pystyttiin pitämään kaveri niin kuin boksi ulkopuolella. Ja kolmanten erään tietysti tämmöisessä pelissä niin pitää löytää vielä seuraava steppi sieltä hormoneista ja tunteista ja sieltä. Ja sieltähän tuli, me pelattiin ensimmäinen kymppi kyllä kolmanten erään tämän pelin parasta jääkiekkoa. Että siinä mielessä osoitus taas siitä, että jos sä kuvittelet olevan joskus väsynyt, niin se on ihan pelkkä harhakuva. Että kysymys on siitä tunteesta ja halusta siinä kohtaa, että löytää sieltä. Hienosti jätkät teki hommat siinä kyllä. Tulivat eri otteilla kolmanten erään ja totta kai tämmöinen maalin pelin, se on tuommoinen pomppu tulee sitten, mutta se tulee työn kautta, että sä et voi tehdä sitä maalia tavallaan niin kuin tekemällä, vaan se pitää tehdä duunin kautta ja se tuli meille nyt tänään. Kiitos. Sitten Ville Nieminen. Nemo, ensimmäinen erä, hyvä lähtö otteluun. Sen jälkeen kun Tappara sai kuitenkin paatin liikkeelle ja dieselin puksuttamaan, niin se puksutti sitten loppuasi terävästi. Joo, kyllähän vastustaja osaa näitä pelejä voittaa ja oppitunti tietysti siitä, kyllähän me kaikki laitettiin peliin, mitä tänään oli. Tietysti jo jossain kohtaa me ei saatu ihan neljää ketjua, että me oltaisiin pystytty loppurynnistystä painaa sitten niin kuin ihan täydessä energiassa, mutta joka tapauksessa Jukka hyvin sanoi, että ei tässä suorituskyvyn äärirajoilla ole, että kyllä se pää käskyttää niitä jalkoja. Ja tänään me ei oltu siinä mielessä ihan parhaimmillaan, me ei oltu ihan terävimmillään maalin edessä viimeisessä metrissä, että vastustaja piti voittajan tapaa meidät pikkusen ulkopuolella. Tästä pikkuinen steppi eteenpäin lauantaita varten, silloin vastassa Kärpät. Kiitos. Kiitos.